Mä oon Henriika ja tässä on Astrid. Tänään vinkataan Mikko Witin kirja Saakelin sieppaus, joka on itsenäinen jatko-osa vuonna 2021 ilmestyneelle Saakelin sataselle. Tämä kirja alkaa suhteellisen villistä asetelmasta. Kirjan päähenkilö, 17-vuotias Uuno, on lukittu saunamökkiin. Uunolta on viety puhelin, kukaan ei kuule avunhuutoja, eikä Uuno ole edes ihan varma siitä, että minkä takia hänet on sinne mökkiin lukittu. Sen Uuno kuitenkin tietää, että hän on hengenvaarassa. Ton alun jälkeen kirjassa palataan ajassa 3 kuukautta taaksepäin, aikaan jolloin kaikki oli vielä ihan hyvin. Uno ahdistaa ajatus kesästä pikkupaikkakunnalla, jossa hän asuu, joten Uno hankkii kesätöitä Oulusta ja muuttaa sinne tätinsä luokse asumaan. Kaikki on kivasti. Töissä menee hyvin, Uno saa uusia kavereita ja ehtii vähän ihastuakin, mutta sit homma lähtee menemään todella väärään suuntaan. Uunon täti on muutenkin vähän erikoinen persoona, mutta tänä kesänä hän käyttäytyy tavallista oudommin. On jotenkin säikky, hermostuneen olonen ja saa vielä tosi omituista postia. Mitä oikein tapahtuu? Mihin Uunon täti on sotkeentunut ja voiko Uuno puolestaan olla sotkeentumatta niihin tapahtumiin? Spoileri? No ei voi. Tämä kirja käynnistyy aika rauhallisesti, mutta sitten kun ne tapahtumat alkaa vyöryä, ne vyöryy aivan käsittämättömällä vauhdilla. Uuno on päähenkilönä tosi sympaattinen ja inhimillinen, mutta täytyy kyllä sanoa sekä tämän että sen edellisen kirjan perusteella, että hänellä on tosi huono tuuri esimerkiksi hengenvaaraan joutumisen kanssa. Saakelin sieppaus on helppolukuinen, vetävästi kirjoitettu ja tosi hauska kirja, josta ei todellakaan puutu juonenkäänteitä. Tämä sopii luettavaksi yläkouluikäisille ja sitä vanhemmille.